Täällä taas. Se on nyt Launch Base. Se on kakkonen. Tallennetaan. Mennään. I'm Batman. Joo, mä en osaa tehdä sitä. Hei, tää on hauska. Mä muistin oikein. Tää on tällainen... Tää liuutaan ihan saatanasta. Ei hitto, täällä on vettä. Oliks tästä tekee ihan paska? Hui! Tää menee hyvin. No paskalinnot ei mahdu mulle mitään. Joudun alkuun. Eikö ei takaa alku? Mitä saatanaa? Vähän vitun kierrokenttä. No mitä toi nyt? Jaha. Okei. Okay. Mitä? Vittua. Nyt tapahtui. Aha. No mitä vittua? Noni. Joo! Voi helvetin vittu. Mä toivottavasti toi kahvikuppi respawnaa samalla tavalla kuin se edellinen. Edellisessä actis. Ei helvetti, se ei tuu takasin. Okei, nyt täytyy toivoa, että se on joku toinen reitti. Miksi kaikki vitun piikikäs paska aina? Seuraa minua, vittu. Niin, hoi. Vittu, mikä munkki. Tota ei ois pitänyt tehdä. Tush. Paskat housussa on oi oi. No ei edes ole. Hei, mä haluun tohon. En mene tohon. Mä tänne. Ihme, etten mä oon vielä osunut noihin liekkeihin tässä kentässä. Siinä edellisessä actissa mä räjähin niihin 5 kertaa. Nyt mä en oo... Mä melkein odotin, että mä osuisin sellaisen heti, kun mä sanon. Oh. Hei, tää on oikeesti hauska kenttä. Tällä jumalaton speedrunnikenttä. Pam, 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 pam. Ime paskaa. Aha. Hui vittu! Ei vittu, mä haluun happea. Noni. Oi. Mitä tässä tapahtuu? Mä en edes tee mitään, mä vaan lennän joku helvettiä koko ajan. Maskaa, paskaa, imaskaa, paskaa. Hei! Jaa. Joudun joku paskaviemäri. Mä en edes ollut tietää, mitä tuo putkes on mun lisäksi. Paskaa. No niin. Koskahan tää paska loppuu? Vihan tätä musiikkia. No en. Kunhan juksasin teitä paskakasvina. Hei, mitä? Lintui. Hoi. Vitun Tails. KSS kaiken. Nyt oli muuten ihan vitun paskakasa. Ei sitten. Niin, olihan saatana lähellä, että osun niihin vitun liekkeihin. Vitun liekki paskassa. On käristettyä liekki paskaa. Eikö paskaa? Joo, joo. Vitun... Joo, kyllä. Osu nyt siihenkin vielä, no ei vittu. Sitten mä saan happea. Vittu. Happea! Noin. Mitä? Joo. Hoi! No ei sitten. Nyt. Mitä tapahtuu? Vitun lintu. Päästä paska. Nyt mä haluan... Hei, olisiko tuolla ollut jotain? No ei tietä... Miten mä tästä nyt pääsen eteenpäin? Mitä helvettiä? Mitä vittua? Miten mä pääsen eteenpäin? Noni, tästä. Tuu mä pelästyin, että siinä respawnaa. Nää ei aina respawnaa. Noniin. Checkpoint. Ei vittu, loppuuks tää nyt jo? Mä tallennan. Paska vittu, mitä vittua?
Mä en muista yhtään mitään tällaista paskakasabossia. Ai. Ai. Nyt. Tää on ihan munkista. Hoi! Jumalauta! Vittu, se meni hyvin. Tallennan taas. Mä koskaan ennen päästyt noin vitun nopeasti. Joo, mä oon ehkä mennyt ton kerran läpi joskus vitun vuonna paskakasa. Haista vittu. Paha saa paskansa. Niin. Siellä on kuitu raketti takana, kun lähtee. Knuckles sai paskat housuunsa. Ota silleen housuun. Joo. Joo. Du-du-du-du. Du-du-du-du. Mulla on tasan yksi vitu rinkula. Tässä ei muuten mene aikaa. Hei, tää näyttää tutulta. Tää näyttää ihan vitun tutulta. Miks mä muistan tän? Jaha! Ajaa, nyt tulee se oikee bossi. Tää on mielenkiintoinen, mä tallennan. Paskat housuun. Tohtori paskaa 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 mies. Sano tohtori paskakasa. Nime paskana. Tää on saatanan helppo. Tässä kohtaa tulisi normaalisti pelin loppari, mut kun tää on tää yhdistetty Sonic 3 plus Sonic and Knuckles, niin... Tästä tulee vaan tää paskakasa. Aha, nyt on ihan vitun nollan näköinen täältä paska-alus. Nime paska. Tallennus. Siin taisi olla muuten... Siin taisi olla se... Se oli vittu siinä. Sonic 3:n osuus oli siinä. Nyt alkaa Sonic and Knuckles. Katsotaan vaikka... Spoilaan tämän loppuosan vielä tästä. Kuten tavallista. Taitaa muuten tulla flop. Nyt se tulee. Muistaaks mä oikein? Pudotaanko mä sieni maahan? Eikö mitä? Siellä on joku vitu... Death Star. We've got Death Star. We've got Death Star. Oi vittu, yes! Oi saatana, yes! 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 Oi. Joo, moi.